Tödi, tämmönen tuli. The Box. I Promise Editon. Katsotaan mitä... Mitä skeedaa sieltä nyt tulee. Kallista kreatiinia. Mä olin vähän skeptinen tämän suhteen, koska kreatiinihan maksaa paremmillaan 500 grammaa, joku 5 euroa. No, tai sama tavara, mutta kallista käsittääkseni. Sitten maapähkinävoita. Eiku mitä? Hasselpähkinä cream. Ei se olekaan maapähkinä hoitaa. Okei. Okay. Ihan hyvät vaikuttaa. Ei mitään tota. Ei mitään sokeria lisäty siihen. Paitsi ksylitolia. Oh shit. Apua. Laksatiivisia vaikutuksia. Jahas. Omega kolmosia. Aivan järkyttävää. Tämmönen. Energy drinkki. D-vitamiinia. Patukkaan. Pieni pussi. Roheini juomaa. Oli täällä jotain alennuskoodia. Eikö tää lukee näistä? Okei, tää lukee, että kokonaisarvo olisi 85 euroa. Ja tässä ei se tietenkään ole, mutta... Tossa joku on tuli. I promise. No. What the fuck? Mihin se on? Onkohan se tonne fitness-tukku? No. Toivottavasti se on sinne. Joo. Niitä lukee näitä nää niinku hinnat. 15 euroa. No joo. Enpä tiedä. Mitkä ne? 24 euroa. No ei tästä. Vitosen tästä maksaa siinä 25 euroa. 10 euroa. No jäis kyllä ostamatta. 7 euroa, no en varmasti ostaisi. 2,40, no ihan ok. Patukkojen hinnat. 2,3 euroa. 2,50 tämä. Eipä taida olla. Euro 50 lähemmänä. Sitten tämä. Good Life Roheini 11.90. No niin, mietin sinne oikeesti, mitä näistä olisi maksanut. Tästä mä olisin maksanut 10 euroa. 12 euroa. 16 euroa. 23 euroa. 25 euroa. 28 euroa. 30 euroa. 33 euroa. No joo. Ihan ok. Kyllä toi kreatiini tulee tarpeeseen.